tuota, kesällä jo Jussi ja Jamon kanssa juteltiin ja asioista ja itselläni oli vaan sellainen niin kuin toive, että tuota, se ideologi, mikä Sukkamon Jymyssä on ollut, että se niin kuin jatkuu ja että nuorten pelaajan kasvattaminen ja niistä niin kuin huippupelaajaksi alustaminen, että se niin kuin motivoi valmentajaa ja se varmasti niin kuin ruokkii tätä ympäristöäkin kaikilla parhaalla tavalla, että me taistellaan niistä kirkkaamista mitaleista meidän mahdollisimman maanvaraisella niin kuin systeemillä. Maailma muuttuu ja tälleen näin, että ei voi ihan sanoa, että pitää olla täydellisesti jymyläinen ja siitä ajattelumaailmastakin pitää päästä pikkasen niin kuin pois, että tuota, ei pois suleta ulkopuolisiakaan vahvistuksia. Tällainen oli lähtökohta, lähdettiin keskustelemaan ja itse halusin mahdollisimman laajan pelaajaringin ja tuota, pikkuhiljaa se rupeaa niin kuin täyttymään, että jos ulkopeliin, mistä se lähtökohta aina lähtee, kun rakennetaan joukkuetta, niin jos ulkopelistä lähtee, niin neljän sektorin, kun jakaa sen kentän, niin koppareita meillä pitää olla 3 kilpailukykyistä ja linjassa pitää olla 5 kilpailukykyistä. Ja etukentällä 3 kilpailukykyistä ja sitten lukkariosastolla kanssa, niin meillä pitää olla huippulukkari ja sitten meillä pitää olla siihenkin niin kuin kova varalukkari siihen asiaan. Että tuota, niin kuin tämä vuosi on osoittanut ja nämä viimeiset vuodet, että pelien määrän niin kuin nostaminen ja tiivistahtisuus tekee sen, että tuota, kun ei olla ihan täydellisesti ammattilaisia, niin tämä loukkautumisherkkyys on kuitenkin yllättävän niin kuin kova, niin meillä pitää olla niin kuin palasia sitten tuota, niille paikoille, mitkä niin kuin loukkaantuu. Plus muuttuvat sääntömaailmat saattaa muuttaa koko ajan. No niihin nyt ei ole tämmöinen. Eikä siis periaatteessa kuitenkin jokaisesta on niin kuin pelipaikasta, tai jokaiselle pelipaikalle täytyy, että se on niin kuin vahva kilpailija. Kyllä, siis pitää, siis tasaväkinen ja sitten totta kai näiden ulkopuolelta tulee vielä sitä kilpailuille pelipaikalle, mutta vähintään tällainen niin kuin rykmentti pitää olla niin kuin kasa, että joka pelipaikalle pitää olla niin kuin tasa, ainakin lähellä tasaväkinen haastaja. Tämä oli Mikon ehto meille, että Mikon haksustu. Mikon valmennustaidot tietää ja sen ajatusmaailman, niin nimenomaan sillä puolella, että tuota, nuoria pelaajia kehitetään ja niin on niin kuin iso apu itselleni ja sellainen tuki ja turva siihen asiaan. Sitten jos sinulta vastuujaosta pikkasen käy läpi, niin Huutarin Mikko tulee ottamaan lukkarin valmennuksesta ison roolin sekä kotiuttamisesta niin ison roolin. Ja ne on Mikon niin kuin pääalueet ja itse hoidan sitten ulkopelin ja muun sisäpelin tai kokonaisuuden siinä sisäpelissä ja sitten tällä hetkellä niin hoidan koko joukkueen sitten fysiikkavalmennuksen kokonaisuutena. Mikon kanssa mitä ollaan keretty pikkasen palaverata niitä pääteemoja, että millä lähdetään talaveen rakentamaan ja yleensä ensi kesään niin kuin tähän, että pystytään tappelemaan sitä finaalipaikasta ja Suomen mestaruudesta, niin ne on ne tutut asiat. Ensimmäisenä tulee se urheilullisuus ja fysiikka, mikä on lähtökohta ykkönen. Ja korostan etenkin sitten vanhempien pelaajien niin kuin tiedostamista tässä asiassa. Että tuntuu, että nämä nuoremmat kaverit on urheilullisempia tällä hetkellä kuin me vanhemmat kaverit. Että siihen tullaan niin puuttumaan. Toinen asia, mikä tulee olemaan, niin on edelleen sen nopeus. Sitten näin kulkee aika pitkälle käsikäessä, että kotiuttaminen ja niin kuin sitten se antaa kotiuttamisen mahdollisuuksia, että meillä on nopeita äijä tulossa. Ja ne kolme kohtaa niin kuin nostan siihen harjoittelussa, niin pikkasen yläpuolelle muita. Väheksymättä sitä ulkopeliä, mutta kun sanon, että se on niin rautainen meillä se ulkopeli ja meillä pelisysteemi on niin kuin hyvä siihen, että se on helppo laittaa äijä niin kuin tilalle, niin sen takia se ei ole pääpaino tällä hetkellä. Eli urheilullisuus, fysiikka, kotiutus ja nopeusharjoittelu. Sitten näistä vanhoista kavereista, niin toisille se ottaa kauemmin aikaa toipua kaudesta ja fiilikset on minkälaisia on. Niin poikien kanssa on Salmisen Matti, Jaakko Heikkisen ja Nissen Tommin kanssa on käyty keskusteluja, mutta hommat on vielä niin kuin heidän suhteessa avoinna. Jaakko esimerkiksi ilmoitti, että hän lähtee 8 kuukaudeksi Espanjaan, eikä ajattele pesäpalloa ennen